Pikkujoulukausi on alkamassa ja Hella Poliisilta eli Kati Jaakosen reseptien joukosta löytyy muutama hyvä pikkujouluherkku, jotka ovat helppoja ja nopeita valmistaa. Tehdään tämmöinen savuporotahna, joka pursutetaan suolakeksien päälle. Eli mä oon tähän silpunut jo sipulia, kylmäsavuporoa ja vähän maustekurkkua. Mulla on täällä kulhoista maustamaton tuorejuustoa. Sikkiin voi laittaa pikkasen ruohosipulia ja pyöräytetään lusikalla aineet keskenään. Maustetaan pikkasen mustapippurilla. Eli sit vaan täytet pussiin ja nämä onkin jo pian valmiita. Pikkusuolaisten lisäksi vieraille tarjotaan tietenkin myös jotain makeaa. Tehdään tämmönen suklaakääretorttu, missä on kirsikkahilloa kostutettu aikuisen makuun kirsikkaliköörillä. Ja mä oon murustanut vähän tänne tämmösiä joulumakuisia keksejä. Eli voi käyttää piparkakkuu tai jotain muuta tämmöstä kausikeksiä. Sitten päälle kermaa, suklaalastuja ja kirsikoita. Monipuolistamalla pikkujoulujen tarjontaa ja yhdistelemällä oikeita aineksia keskenään, vieraat saavat kokea uusia makuelämyksiä. Näiden savuporotahnalla täytettyjen keksien kanssahan sopii raikkaat hedelmät. Sitten tietysti juustosalaatit, tai jos haluaa tehdä juustotarjottimen, niin näähän sopii tosi hyvin semmoisen seuraksi. Ja makealta puolelta sitten, kun mä oon tehnyt näitä tällaisia pieniä omenaisia piparipannakottia, niin se on ihan kiva semmoinen pikkujälkkäri siihen sitten. Etukäteen kannattaa valmistaa mahdollisimman paljon. Tuon savuporotahnan voi tehdä hyvin edellisiltana ja tämä kääretorttu kestää säilytystä, vaikka sen tekisi ihan valmiiksi edellispäivänä. Pikkujoulut näyttävät olevan menestys ja Katin valmistamat pikkujouluherkut ovat käyneet hyvin kaupaksi. Pääsin savuporoakin maistamaan ja ihana herkullista. Ja tunnelma katossa, että ihana kun pääsin tänne mukaan ja vähän kiireen keskellä sitten rentoutui ystävin kanssa. On suolasta ja makeeta ja just tämmöisiä torttuja ja pannakotta. Ihania. Perinteiseen pikkujouluherkkuun kuuluu tietenkin glögi ja piparit. Lohet ja kalat on niin kuin esillä aina, että kylmä suun lohta, niin nam. No niin, otetaan joululle. Joululle.